Kiitoksia. Ja tehtäisikö niin, että annettaisiin yhteiset aplodit nyt kaikille meidän esiintyjille tänään? Ja nyt tämä konsortion johtajan tehtävä on monessa mielessä niin kuin kiitollinen ja epäkiitollinen, ja nyt Ilmo joutuu ehkä tämän tutkimushankkeen vaikeampaan tilanteeseen. Miten sinä vedät tämän päivän yhteen? Ja laittaisitko sä Visa sen kysymys niin kuin jutun, että mitkä fiilikset? Tai se on jo siellä. Siis tämä mies, nuori mies toimii kuin ajatus. Mutta Ilmo, ole hyvä. No mä voin tässä ehkä luistella vähän ajattelin todeta alkuun, että en aio pitää tällaista niin kuin kattavaa selostusta siitä, että mistä kaikista asioista on puhuttu, koska täällä on puhuttu aika paljon. Sisältö, niin kuin tuossa muutama on ehkä todennutkin, niin oli aika laaja ja on puhuttu eri tasoilla tästä sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstöön liittyvistä kysymyksistä, koulutukseen liittyvistä kysymyksistä, digitalisaatiosta, monikulttuurista ja niin edespäin. Sen yhteenvetäminen on jollain, sanotaanko, älykkäällä ja nokkelalla tavalla, niin ei ehkä ole sellainen aivan mahdollista. Niin kuin muistatte, niin tuossahan sanotte, että täällä on olemassa tallenteena, jos joku haluaa palata näihin teemoihin ja katsoa uudestaan näitä, että mitä tässä puhuttiin, niin se on mahdollista. Mä haluan kuitenkin nostaa muutamia sellaisia asioita, jotka tässä nyt on käynyt, joita on kosketeltu tässä ja käsitelty tässä tämän päivän aikana. Ja ihan oikeastaan aloitan tästä ihan loppupuolelta, niin kuin tästä, kun keskusteltiin siitä, että sote on kaatunut, mitä pitäisi nyt tehdä tai mitä tehdään, ja sen tyyppisiin asioihin, niin voisi ensinnäkin sanoa, että tämähän on ollut jälleen kerran ehkä ollut erittäin hyvä oppimisprosessi hyvin monelle esimerkiksi sotea valmistelleille henkilölle, organisaatioille näitä kysymyksiä seuranneille ammattilaisille. Jos mietitään, että minkälaista tilanteesta aloitettiin muutamia vuosia sitten muuttamaan ja rakentamaan uusia järjestelmiä, niin itse asiassa esimerkiksi sen tyyppinen yhteistyö, jota tällä hetkellä alueella harrastetaan, niin se oli lähes mahdotonta ajatella, että tämä organisaatiot on oppineet, on opittu yhteistyötä, ja siinä mielessä on myöskin, mä luulen, että on opittu varmaan se, että tämän päivän seminaariin liittyen, että henkilöstö on tärkeää, niin kuin tässä opetus- ja kulttuuriministeriön edustaja totesi, niin itse asiassa keskushallinnossa on valmisteltu aika paljon sellaista niin kuin muutosta, joka liittyy tähän koulutuksen sisältöihin, miten niitä koulutusta järjestellään ja niin edespäin. Tässä on, sanotaan siis, että meillä on erittäin hyvät, jo sanoisin jopa paremmat mahdollisuudet rakentaa uutta palvelujärjestelmää ja tehdä näitä muutoksia kuin mitä meillä aikaisemmin on ollut Suomessa. Siis ensinnäkin on niin, että on hyvät lähtökohdat, jos me puhutaan vaikka integraatiosta, me puhutaan osaamisesta, monia sellaisia asioita, mitkä on tärkeitä sosiaali- ja terveydenhuollossa, niin ne on, sanotaanko, jos ei täydellisesti, niin kohtuullisen hyvin järjestetty Suomessa, ja Suomessa on hyvät potentiaalit. Pääjohtaja Markku Tervahauta viittasi siihen, että Suomi on kuitenkin edelleen tällainen referenssimaa kaikista vaikeuksistaan huolimatta kansainvälisesti. Sitten jos mietitään yhtä asiaa, mikä toivottavasti ollaan opittu myös, on se, mikä on tutkijoiden ja tutkimuksen kannalta ja myöskin tämän oppimisen kannalta tärkeä, on se, että
kun tehdään uudistuksia tai kun suunnitellaan uudistuksia, niin kannattaa kyllä käyttää sitä tutkimustietoa hyödyksi. Ja myöskin niin, että silloin kun niitä uudistuksia implementoidaan, niin on syytä seurata huolellisesti, että mitä tehdään. Siis varmaan on niin, että jos me mietitään nyt että tätä COPE-hankkeen tuloksia, niin itse asiassa luultavasti ne organisaatiot, jotka ovat tehneet meidän kanssa yhteistyötä, vaikka nyt Exote tai Siun Sote ja tämän tyyppiset organisaatiot, niin ne eivät ehkä ehdi näistä tuloksista hirveän paljon hyötyä. Valitettavasti toivon mukaan jotain, mutta jos me mietitään sitten niin kuin tämän tyyppisten mallien skaalaamista koko maahan, niin kyllä sen tiedon siirtyminen sitten huolellisen tutkimuksen jälkeen niin on paljon tehokkaampaa ja sen soveltaminen on helpompaa niille henkilöille, jotka suunnittelee seuraavia niitä tällä hetkellä valmisteilla olevaa tai käynnistyvää kahdeksaa tai mitä nyt 6-7 uutta tämän tyyppistä organisaatiota, jossa integroidaan palveluita ja tehdään tällaista niin kuin alueperusteista integroitua palvelujärjestelmää. Ja sen takia tutkimus on mielestäni tärkeää ja se on hyödyllistä ja se on myöskin kannattavaa ja edullista. Se, että vaikka siihen joutuu joskus investoimaan vähän rahaa, niin sitten se kyllä yleensä maksaa itsensä takaisin, jos se on hyvin ja huolellisesti tehty. Jos mietitään sitten sellaisia, mikä tässä on noussut myöskin esiin jo, joka tavallaan meidän tällaisena yhtenä kokemuksena monesta suunnasta, joka on myöskin mainittu, on täällä, on tämä ammattikuntarajojen ylittäminen. Mä luulen, että senkin osalta on opittu jotain ja on paljon enemmän valmiuksia, siitä puhutaan paljon enemmän kuin aikaisemmin. Ei ehkä viime aikoina ollut enää tällaisia, kun itse muistan kuitenkin omasta nuoruudestani tällaiset hallintomalli tai johtosääntökiistat vaikkapa, jotka oli terveydenhuollossa hyvin, hyvin tavallisia, niin ihan, ehkä ne ei ole ihan ohi vielä, mutta ei ne ole ehkä niin kärjekkäitä enää, ei niiden niin kuin professionaalisten rajojen suojelu ole se maailman tärkein asia, vaan ihan ehkä muut asiat. Työelämän kehittämisessä ja työn kehittämisessä. Ja siinä mielessä se, että vaikka tuntuu, että edelleen on vaikeuksia järjestää vaikka yhteistä koulutusta eri ammattiryhmille, niin väittäisin, että siinäkin ollaan menty eteenpäin ja tähän on hyvät mahdollisuudet saada käynnistää yhteistyötä ja saada sellaisia uuden tyyppisiä niin kuin toimintatapoja, työprosesseja ja niin edespäin aikaan, jota tässä on perätty. Nämä tietysti edellyttää johtamisen kehittämistä, uuden tyyppistä johtamista, siitä on puhuttu tänään. Mä luulen, että sanotaanko sellaiset tulevat ja nykyiset johtajat ymmärtää, kuten me olemme kuulleet tässä muutamia niin kuin näitä muutamista organisaatioista, Helsingistä, Exotesta, näitä henkilöiden kannanottoja ja esiintymistä, niin ymmärretään eri tavalla niin kuin tämä johtaminen kuin mitä aiemmin. Ja eiköhän me olla päästy siitäkin eteenpäin. Sitten tämä vielä yhtenä viimeinen huomio, joka tässä on mainittu myös, on tämä niin kuin eettinen näkökulma
pääjohtajamme Tervahauta omassa puheessaan kiinnitti huomiota myös siihen, että itse asiassa hyvin moni, jollei useampi, valtaosa henkilöistä, jotka työskentelee sote-alalla, niin on tulleet alalle jonkinmoisen kutsumuksen tai eettisten näkökohtien kautta. Ja tämä on hyvä, että se on noussut keskusteluun myös Suomessa, tai palannut keskusteluun myös Suomessa, koska se on hyvin tärkeä tämän Eveliina mainitseman eettisen kuormituksen kannalta, että ammattilaisille annetaan mahdollisuudet tehdä työtä niiden eettisten periaatteiden mukaan, jotka heillä on sitten esimerkiksi koulutuksen yhteydessä kuitenkin opetettu ja annettu ja siirretty perintönä siitä joko professionaalisesti tai organisaatioiden kautta. Ja mä luulen, että koska tämä on tällainen yhteinen jaettu sisältö, se saattaa olla vähän erilainen, jos me puhutaan sosiaalityöstä tai terveydenhuollosta, mutta siinä on kuitenkin yhteisiä piirteitä, jotka liittyvät hyvinvoinnin ja terveyden niin kuin ensisijaisuuteen ja arvokkuuteen. Ja kun tämän tyyppiset asiat otetaan huomioon, niin mä luulen, että myöskin niitä työyhteisöjä voidaan kehittää sellaiseen suuntaan, jotka ovat, sanotaanko, työntekijöiden kannalta kohtuullisia ja kohtuullisempia kuin mitä ne tällä hetkellä ehkä ovat. Luulen, että tähänkin on paremmat mahdollisuudet, tähän keskusteluun on paremmat mahdollisuudet kuin mitä ehkä aiemmin. No niin, sitten viimeinen kohta on se, että nythän, niin kuin todettiin aiemmin, mä toistan itseäni koko ajan sanon, että tämä on näistä kaikista jo puhuttu, todettiin aiemmin, että tämähän ei ole ihan lopullinen loppuseminaari, koska tämä viimeinen kamppailu hankkeessa jatkuu, mutta sanotaan, että tämä on kuitenkin sellainen loppua lähentelevä välitilinpäätös, jonka takia on syytä vähän juhlistaa tilannetta, joten olemme varautuneet siihen, että jäätte meidän kanssa toviksi tänne virkistäytymään ja jatkamaan keskustelua vielä tämän huoneen ulkopuolella, tämän salin ulkopuolella pitäisi olla virvokkeita ja kutsumme teidät sitten kaikki osallistujat mukaan nauttimaan näitä virvokkeita. Mä luulen, että me voidaan siirtyä noin hyvässä järjestyksessä tekemään tai tuonne salin ulkopuolelle ja sitten siirtymään niiden virvokkeiden pariin, koska ja jatketaan keskustelua siellä. Keskustelua ja voitte lähestyä kaikkia meidän asiantuntijoita tässä sitten kysymysten ja kommenttien muodossa. Kiitos.